Joo, hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Toi oli hyvä niin kuin johdatus tähän, että toihan on niin kuin hyvä ajatus, että tämä on tämmöinen niin kuin do-re-mi, tämä sote. Mä luulen, että mä olen puhumassa tästä aiheesta sen takia, että mulla on ollut tapana noilla meidän erilaisissa, niin kuin mitä meillä on ollut työpajoja, niin mä oon tuonut esiin sitä, että Päijät-Hämeessä tämä SI-sote-yhteistyö on mun ja meidän tiimin kokemuksen mukaan hyvää. Ja ehkä tämä on nyt sitten semmoinen, että pitäisi jotenkin todistaa tai kertoa, että millä tavalla se on hyvää ja miksi se kenties on hyvää. Ja se on meillekin tärkeää, että me jollain tavalla jäsennellään sitä, että jos se on hyvää, niin miksi, mikä siinä on hyvää, koska mä ainakin henkilökohtaisesti uskon hyvin vahvasti siihen, että meidän kannattaa niin kuin vahvistaa vahvuuksia ja sen takia, niin kuin, että me tunnistetaan ne meidän vahvuudet, niin tuodaan niitä esille. Toiseksi tietysti on mahdollista, että me ollaan oltu jotenkin jossain harhakäsityksessä, että ei olekaan niin kauhean hyvää. Ja senpä takia tämän esityksen taustalla, niin mä tein semmoisen pienimuotoisen kyselyn meidän maakunnan sote- ja sivistysjohdolle. Ja tässä esityksessä niin tämä rakentuu nyt siihen, että mä aloitan niistä meidän näiden johtajien sanomisilla, että lainauksilla, ja sitten siitä johdanne, että mitkä mun nähdäkseni on meidän alueen vahvuuksia. No niin, ihan ensiksi vaan kertauksen vuoksi, jos joku ei vielä muista, niin Päijät-Hämehän on siitä Helsingistä pohjoiseen, toi alaraja on ehkä jotain 50 kilometriä Helsingistä. Meidän maakunnassa on 10 kuntaa, ja nuo välimatkat tuolta etelästä pohjoiseenkin, niin olisiko joku semmoinen 180 kilometriä. Et aika kompakti maakunta, jos mä vertaan vaikka moneen muuhun, mitä tässä maassa on. Että se on ehdottomasti meidän etu ja tullaan varmaan siihenkin. Lisäksi meidän maakunnassa on toteutunut jo se, mikä on käsittääkseni 6 maakunnassa tässä maassa. Et meillä on jo maakunnan laajuinen sote-toimija, joka tosin tuottaa niin kuin 8 maakunnalle kaikki perusterveydenhuollon, sosiaalihuollon ja erikoissairaanhoidon palvelut. Ja sitten on 2 kuntaa, Heinola ja Sysmä, joissa vielä tämä perusterveydenhuolto ja sosiaalipuolen palvelut on omana tai yksityisen tuottamana. Mutta mulla on se kokemus, että me ollaan tässä niin kuin LAPE-kehittämisessä oltu hirvittävän hyvin niin kuin kaikki kunnat yhdessä. No tässä on sitten niitä. Mä tein semmoisen kyselyn, jossa niin kuin ensinnäkin oli kysymys siitä, että kouluarvosana SI-sote-yhteistyölle. Sitten se, että pienet perustelut sille, että miksi antaa sen arvosanan, kun antaa. 3. kysymys, miten tähän on tultu. Ja 4. oli sitten kouluarvosana sille, että mikä on yhteistyö 5 vuoden kuluttua. Ja tässä on nyt lainauksia sitten näistä, miten nämä SI-sote-johtajat on arvioinut tätä yhteistyötä. Eli pitkäaikainen kokemus monialaisen yhteistyön tekemisestä, jonka myötä on rakentunut toimijoiden välinen luottamus ja tahtotila katsoa asioita kokonaisuuksien ja asiakkaan näkökulmasta. Alueella on kyky tehdä ratkaisuja ja viedä asioita eteenpäin tavoitteiden mukaisesti. Sitten seuraavassa on tästä tärkeää, että on tärkeää olla yhteinen tämmöinen halu ja tehdä niin kuin kaikilla tasoilla yhteistyötä, mutta sitten se päättyy siihen just, että palvelukokonaisuuksien ymmärtämisessä ja yksinkertaistamisessa asiakkaan näkökulmasta riittää työsarkaa molemmille puolille. 3. tässä diassa tämä, että otetaan huomioon nämä taloudellisten resurssien niukkuus, joka sitten toisaalta taas jossain muussa kommentissa tulee semmoisena, niin kuin, että tässä se on ehkä vähän semmoinen yhteistyön este, mutta se tämä pidetään myöskin yhteistyön tämmöisenä, voisiko sanoa, niin kuin voimavarana. Sitten seuraava kommentti, että ollaan tultu tähän hetkeen kaukaa ja yhteisen ajattelun ja näkemysten syntyminen ottaa aikansa ja korostetaan tätä keskusteluyhteyttä.
ja myöskin sitä, sen merkitystä, että ollaan tuttuja keskenään. Sitten seuraavana näistä rakenteista, että yhteistyörakenteet on oltava kunnossa ja vastuutahot pitää olla nimettynä, muuten hyvät aikomukset jäävät arjen sälän alle. Ja johtaminen on tärkeä yhdestä ja tässä toimintakulttuurin ja talouden sovittelun kokonaisuudessa. Seuraava kommentti on myöskin niin, tässä on muuten mielenkiintoinen, täällä oli tämä Pohjois-Pohjanmaan termi hyky, joka oli hyvinvoiva kasvuyhteisö. Se on aika mukava, että kun meillä on Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymä, niin siitä käytetään myöskin nimi lyhennettä hyky, joten aika mukava sisältö molemmin puolin. Joka tapauksessa niin tämä kommentti korostaa sitä, että Lapen muutosohjelma on ollut eräänlainen tämmöinen hyvä liima tässä kohtaa, kun tätä vuoropuhelua on käynnistetty ja tiivistetty. Ja tuttuutta ja toistensa tuntemista korostetaan myöskin. Sitten tämmöinen kommentti, että ajatteluni on muovaantunut niin, että tuntuu, että sana rajapinta on jotenkin väärä. Minut voi vaikka herättää keskellä yötä, niin käytän yhteistyöhön liittyen sanaa yhdyspinta, koska ajattelen, että meillä on nimenomaan ja vain niitä. Se, miten puhumme asioista, muokkaa meidän ajatteluamme ja sitä kautta toimintaa, joka on se tärkeä juttu. Ja sitten tämä viimeinen, että on niukat resurssit, joka sitten taas puolestaan niin kuin kannustaa ja ajaa meitä yhteistyöhön. Kouluarvosanaksi tämänhetkiselle yhteistyölle annettiin keskiarvona 8 ja sitten yhteistyön laadusta 5 vuoden kuluttua odotusarvo on, että se on 9. Eli ajattelen, että näillä arvosanoilla, jos näitä niin kuin miettii, niin meillä yhteistyön laatu myös heidän arvioimanaan on erittäin vahva tyydyttävä tällä hetkellä ja sitten odotusarvo siitä, että se on 9, niin kiitettävä, mutta ei kuitenkaan kukaan odota, että se olisi 10. Joten niin kuin tiivistettynä siitä se, että mikä meillä on hyvää ja mikä niin kuin tuottaa sitä hyvää sivistys-sote-yhteistyötä, niin on se, että meillä on jo pitkään toiminnassa olevia rakenteita ja käytäntöjä. Et vaikka LAPEA on pidetty tämmöisenä liimana ja se vahvistaa sitä yhteistyötä, mutta on osa myöskin sitä, että meillä nämä rakenteet on semmoisia, että ne on ollut jo pitkään olemassa. Myöskin toimijoiden keskinäinen tuttuus, sitä pitää vahvistaa, niin se on tämmöinen tärkeä asia. Sitten kuten sanottu, meillä on kompakti maakunta. Ja se auttaa meitä tässä sote-yhteistyössäkin. Ja resurssien niukkuudesta totesinkin jo. No se, että tämän varaan meidän on ollut mahdollista rakentaa erilaisia asioita. Ja meillä siis nyt tämän LAPE-ohjausryhmän niin kuin jatkotyön osalta, niin meillä on jo syntynyt päätös siitä, että meille muodostuu tämmöinen maakunnallinen yhteistyöryhmä, jonka se niin kuin osallistujat ovat vähän, tai sitä osallistujajoukkoa hieman muutetaan tästä ohjausryhmäkaudesta, mutta joka tapauksessa semmoinen syntyy. Meillä aloittaa perhekeskustoimintamalli, sille on ruotu jo tämmöinen johtamisen rakenne. Meillä on tehty maakunnallinen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma, josta teillä on mahdollisuus kuulla lisää huomenna Hanna Ruokamon puhumana tuolla huomenna iltapäivällä. Ja meillä on myöskin opiskeluhuoltoa, niin sinne on syntynyt rakenteita, jolla maakunnallisesti sitä niin kuin viedään sisältökehittämistä ja johtamista eteenpäin. Eli näiden rakenteiden varassa niin on hyvä tehdä tätä yhteistä työtä asiakkaiden hyväksi. Ja sitä jo tehdään ja se myöskin sitä me pystytään kehittämään ja viemään eteenpäin hyvin. Tässä on sitten vaan niin kuin lopuksi muutama dia siitä, että minkälaisia rakennelmia me ollaan saatu luotua. Et mä ajattelen, että siihen itse muotoilemaani kysymykseen, että olemmeko yhtä suurta perhettä, niin mä sanoisin, että joo, ollaan. Me ollaan yhtä suurta perhettä Päijät-Hämeessä jo senkin takia, että eikö se ole niin, että perheessä on mahdollista joskus riidelläkin ja silti niin kun ne sovitaan ja sitten mennään samaan suuntaan senkin jälkeen. Kiitos.